Meillä on varmaan aika aloittaa tämä tämän illan keskustelu. Oikein hyvää iltaa teille kaikille ja tervetuloa tähän Suomi 100-keskustelusarjan viimeiseen keskustelutilaisuuteen. Minun nimeni on Mari Koistinen, toimin musiikin lehtorina tuossa Taidelukio Lumitilla ja olen myöskin täällä Sibelius Akatemiassa kuoronjohdon opettajana ja kaiken näköisiä kuorohommia. Ja täytyy sanoa heti, että mielekäs tehtävä olla näiden vilkkaiden aktiivisten keskustelijoiden luotsaajana tänä iltana. Tämä keskustelusarja tosiaankin keskittyy tänään sitten klassisen musiikin kaiken näköisiin haasteisiin, ja uskoisinpa, että saamme myös teiltä yleisöltä toivottavasti paljon mielenkiintoisia kommentteja, kysymyksiä ja niin poispäin. Mutta pitemmittä puheitta haluan ehdottomasti esitellä teille meidän illan keskustelijat, ja niin kuin sanotaan, naiset ensin. Eikö vaan? Hyvä yleisö, saanen esitellä teille Maija Kukila. Annetaanpa hänelle pienet aplodit. Maija on valittu vuoden 2016 valtakunnan musiikin opettajaksi. Hän toimii tällä hetkellä musiikin lehtorina Juankoskella. Olet ollut siellä vuodesta 2000 lähtien. Ja hänellä on viulunsoittajan opettajan kokemus. Hän on kasvatustieteen maisteri ja lisäksi draamapedagogi. Ja hyvin poikkitaiteellinen ihminen harrastaa myös urheilua, näinhän se oli, Maija. Ainakin silloin nuoruudessa. No niin, taito on tallella. Sitten meillä on täällä vieressäni istuu Ilja Venäläinen. Tervetuloa. Ilja Venäläinen on varmasti monelle tuttu nimi, nimittäin hän on ollut KuPSin ammattijalkapalloilija 16 vuotta. Ja nyt jäänyt eläkkeelle sitten tässä muutamia vuosia sitten ja on alkanut ihan uuden uran. Hän on nimittäin Kuopion kaupungin ja Kuopion alueen urheiluakatemian huippu-urheilukoordinaattori. Piti ihan luntata, se on niin hieno nimi. Ja hän on myöskin vapaaehtoisessa nappulaliikatoiminnassa valmentajana ja tekee myös hyväntekeväisyystyötä sitten vähävaraisten lasten hyväksi. Tervetuloa, Ilja. Kiitoksia ja kiva, että sain tulla juttelemaan, vaikka nyt ei varsinaisesti ehkä ydinosaaminen tuolla klassisen musiikin parissa ole. No mutta mehän tarvitaan monipuolisia mielipiteitä, eikö vaan? Näin se on. Ja sitten tietysti meidän kaikkien tuntema, meidän kuopiolainen ihana Atso Almila. Tervetuloa, Atso. Ja Atsohan me tunnetaan tietysti säveltäjänä, kapellimestarina, ja hän on myöskin Taideyliopisto Sibelius Akatemian kapellimestari ja orkesterikoulutuksen professori. Ja todellakin meidän oman orkesterin pitkäaikainen toinen kapellimestari, säveltäjä, ja Atso halusi erityisesti mainita, että hän on erittäin ahkera twiittaaja, joten kannattaa seurata sitä twiittausta. Tervetuloa, Atso. Kiitoksia, kiitoksia. Tänä syksynä tuli 21 vuotta siitä, kun neljännen polven helsinkiläispoika muutti naisen perässä Kuopioon. Hienoa. Tänä iltana todellakin me keskustelemme klassisen musiikin asemasta ja ennen kaikkea klassisen musiikin asema koulumaailmassa, klassinen musiikki harrastuksena ja lisäksi myös ihan se klassisen musiikin nykytilanne, mitä se tänään on vai onko sitä enää ollenkaan. Ja tuolta jos saisin ensimmäisen dian näkyviin, siellä meillä kohta tulee pientä määritelmää klassisessa musiikista. Tämä heti jo aiheutti tuossa pienessä kahvitilaisuudessa meilläkin keskustelua, että mitä se klassinen musiikki oikeastaan on. Sanakirja määrittelee klassikus ensiluokkailen ja monethan ymmärtävät klassisen musiikin tällaisena länsimaisena taidemusiikkina, mutta se voidaan ymmärtää hyvin monellakin tavalla. Ja itse asiassa nyt voisin antaakin Iljalle ensimmäisen puheenvuoron. Sinulla oli hyvin mielenkiintoisia näkemyksiä siitä, että mitä se klassinen musiikki on sinun näkökulmasta. No tietysti tämmöisenä amatöörimusiikin kuuntelijana, niin tuo klassinen musiikki lähtökohtaisesti tarkoittaa hyvin pitkälti tuommoista Mozart-Beethoven-kamaa ja sitten vielä tämmöisiä hienompia olosuhteita, esimerkiksi kaupunginorkesteri soittamana jotain kivaa musiikkia. Näin. Minä tiedän, että sinä olet tutustunut klassiseen musiikkiin, mutta etkö sinä vähän maininnut tuolla, että eikö se joku tämmöinen, mikä se oli se bändi tai joku. Oliko se Beatles, mikä on myöskin klassista musiikkia vai miten se meni?
Niin, tai itse asiassa taisi Atso mainita minulle, että Beatleskin voi olla klassista musiikkia. Beatlesia on tullut kuunneltua sitäkin enemmän, mitä ehkä tätä perinteisempää klassista musiikkia. Mutta klassikko-sanasta, jos lähdetään juontamaan, niin kyllähän Beatleskin siinä sitten menee. Kyllä. Kaikki varmasti olette seuranneet viime aikoina televisiosta näitä upeita itsenäisyysjuhlan tapahtumia. Ja varmasti katsoitte, lauantaina tuli televisiosta tämä suuri konsertti Oulusta, missä nimenomaan klassisella musiikilla oli valtavan suuri merkitys. Mitä voisi olla esimerkiksi Suomen 100-vuotisjuhlinta ilman klassista musiikkia, orkesterimusiikkia, suuria hienoja Sibeliuksen sinfonioita tai niin poispäin? Mutta näin ei ole aina tilanne, koska klassisen musiikki ymmärretään myös tämmöisenä vähän erilaisena. Ja väitänpä, että joku Jukka Kuoppamäen Sininen ja valkoinenkin on kohta klassista vai mitä? Miten koulumaailmassa, Maija, ymmärretään tämä klassinen musiikki? No, oppilaiden kanssa, kun aihepiirinä on klassinen musiikki, niin monesti se tulee vastaukseksi, että klassinen musiikki on sitä melodista ja kaunista, ehkä pianomusiikkia tai orkesterimusiikkia. Ja juuri jotain Mozartia tai Bachia, ja sitäkinhän se on. Mutta sitten kun jos otetaan esille vaikka kivikkauutiset seinämaalaukset tai moderni klassinen musiikki, moderne partituureineen, niin tulee sellaisia vastauksia, että onko tämä mukaan musiikkia. Ja sehän on myös klassista musiikkia ja hyvää sellaista. Ja oppilaat voi itsekin tehdä sitä klassista musiikkia. Kerropa joku esimerkki, mitä te olette koulussa tehneet. No, esimerkiksi viime vuonna lukiolaisten kanssa niin me sävelsimme kuvaamataidossa niin olivat tehneet kuvataiteessa niin isoja seinämaalauksia. Ja me oppilaiden kanssa, mun musaryhmän kanssa, menimme tutkimaan niitä ja mietimme minkälaisia muotoja ja tunnelmia. Ja sitten me sävelsimme ne ja esitettiin sitten koko koululle. Ja se on minun mielestä niin kuin oiva esimerkki siitä, että oppilaatkin osaa säveltää. Yksi semmoinen, mitenkä erotan oppilaalle, tai yksi semmoinen, miten voisi erottaa klassisen musiikin ja ehkä jonkun muun musiikkigenren, niin on se, että yleensä klassisessa musassa niin joku on säveltänyt ja muut harjoittelee sen ja esittää sitten. Monesti näin se menee. Kyllä, kiitoksia. Koulumaailmassahan klassinen musiikki monta kertaa oppilaat sanovat, että no se on sitä tylsää ja ei sitä kukaan jaksa kuunnella. Ehkä se johtuu myöskin siitä, että he eivät ole altistuneet vielä klassiselle musiikille, ja siinä onkin haastetta tänä päivänä paljon. Mutta Atso, sinä olet tuolla maailmalla paljon liikkunut ja sulla on pitkä linjan kokemus varsinkin suomalaisesta klassisesta musiikista, mutta sinä olet myös liikkunut hyvin näppärästi genrestä toiseen, Seinäjoen tangomarkkinoilta ja vaikka missä olet johtanut, niin miten sinun näkökulmasta noin laajalti ja yhteiskunnallisesti, niin miten klassinen musiikki ymmärretään? Se Seinäjoki tarjosi tämmöisiä tilaisuuksia. Mä olin siellä vuoteen 2002 asti niin, että 2 päivää vuodessa antoi aikamoisen leiman otsaan, että sitten tunnettiin tangon kapellimestarina koko vuosi, mutta ne oli ne televisionäkyvyys oli niin suuri. Mutta siellä saattoi joku vanhempi kuulija pysäyttää käytävällä ja sanoa, että kyllä kuulostaa todella hienolta, kun on paljon noita jousisoittajia ja puhaltajia. Ja sitten mä sanoin, että hyvä rouva, olette kuunnellut sinfoniaorkesta. Olenko? Hän oli ihan hämmästynyt, kun se oli niin komea kuulosta. Mutta siis tässä me käsitellään yhtä sanaa, joka on kauhean vaikea, klassinen. Ja voisikin heti sanoa tuossa, että kun ajattelee niitä Beatlesia ja Kuoppamäkeä, niin niistähän sanotaan usein, että ovat jo klassikkoja, jotkut teokset. Ja sitten meillä taas tämä koneisto edustaa, niin kuin Kuopion kaupunginorkesteri, joka kehittyy huimaa vauhtia, edustaa mitä parhainta tasoa. Ja nyt tullaan toiseen vaikeaan sanaan, eliitti. Eli se, mikä ennen tarkoitti ylimystöä, joissa ei todellakaan välttämättä ollut kaikki kynät laatikossa tai penaalissa niillä eliitin edustajilla, niin nykyään se nimenomaan tarkoittaa esimerkiksi, jos vaikka ajatellaan ravikisoja Ruotsissa, niin se on elitloppen, eli korkeinta mahdollista tasoa. Ja sillä lailla tämä klassikko ehkä kääntyisi paremmin, että se on jotakin todella rautasta ja hienoa. Ja siihen on olemassa esityskäytäntöjä. Meillä on tietyt koneistot, joita ylläpidetään samalla lailla kuin teatteria ylläpidetään. Ja sitten sille kirjoitetaan lisää.
Ja tuohon, mitä Maija sanoit, niin siitähän on olemassa tämmöinen New Yorkista lähtenyt projekti, jonka nimi on Kuule, minä sävellän. Ja sitä tehdään Helsingissä vuosittain niin, että aivan tavalliset koululaiset, joilla ei ole minkäänlaista musiikkiluokkataustaa, saavat säveltää ja pieni joukko ammattilaisia esittää, mitä he ovat kirjoittaneet, ja heitä koko ajan luotsataan. Se on osa taideyliopiston Sibelius-akatemian musiikkikasvatustoimintaa, ja nyt seuraava konsertti on helmikuussa Helsingissä, jossa on usean nuoren noin 10-vuotiaan sävellyksiä, ja ne on usein sellaisia, että ne on ikinä en ollut missään tekemisessä klassisen musiikin kanssa. Ja siitä on tullut hirveästi uutta ystävää, kuulijoita ja niin kuin tätä tunnelmaa, mitä tarvitaan. Eli lapsia ja nuoria täytyy altistaa sille musiikille. Se on vähän sama juttu, kun lapsille opetetaan, että no niin, maistapa nyt tuota mustekalaa tuossa, ja sanotaan ensimmäisenä, että yök, kun ei tiedetä, mitä se on. Tai vaikka mikä tahansa muu, vaikka maksalaatikko. Ja Sanon sen vielä esimerkiksi, kun mä työskentelin Kansallisteatterissa, niin siellä oli lavastamassa semmoisia tyyppejä, yksi verhoilija, joka kysyi multa, että hei, mitä mä paan noi kaverit kuuntelemaan, kun hänellä on semmoinen kaveri, jonka nimi on Haitta, ja se tahtoisi kuulla jotain klassista, mitä se on, niin sitten se oli vetänyt 200 wattin kaapilla Straussin Allsonsprach Zarathustraa sille, niin onks klassinen musiikki tällaista, kysyi Haitta, ja sen jälkeen se rupesi käymään konserteissa. Ne kävi kaikissa, mitkä minä johdin, ja sitten ne rupesi käymään muissakin. Et se on se altistaminen. Kyllä. Ja sitähän meillä tehdään. Kyllä. Maija. Ja samoin ajattelin näin, että kun koulussa on niin vähän niitä tuntiresursseja, niin pitää olla vähän ovela, että miten sen tarjoaa tarjottimelta. Että esimerkiksi se, että jos sanoo, että Bachilla oli 20 lasta, niin siellä heti ne herää ne pojat, ai mitä? Ja sitten pääsikin puhumaan Bachista ja se tarttuu. Kyllä, keinothan löytyy, kun vaan on tarpeeksi ovella, ja toisaalta myös se vaatii sitä rautasta ammattitaitoa, että opettajalla pitää olla valtavan niin kuin suuri se tietovarasto, mistä sä ammennat just sille ryhmälle siellä. Tuosta, mitä Atso sanoit, niin mulle tuli justiinsa mieleen, jos mä saan seuraavan dian tuonne näkyvälle. Kun ajatellaan klassisen musiikin asemaa nykypäivänä, niin mullakin on täällä mukana joukko sanomalehtiä ja lehtiä. Viime päivinä on saanut todella paljon lukea näistä leikkauksista ja supistuksista, niin kuin täällä Kuopiossakin eräs virkamies muutamia vuosia sitten hän ehdotti, että supistetaan kaupungin orkesteri tai lakkautetaan, että eihän niitä tarvita, koska nehän eivät tuota mitään. Ja jatkuvasti me kuullaan tätä tällaista, että leikataan, supistetaan, lakkautetaan. Tuossa on muutamia esimerkkejä, mitkä ovat olleet otsikoissa. Ja viimeisimpänähän on ollut tämä, että Tampereen ammattikorkeakoulun meinaa lopettaa, tai siis lopettaakin esittävän säveltaiteen ja säveltäjien koulutuksen. Eli niiden koulutuksen, jotka tulevaisuudessa tuottavat meille sitä musiikkia, mitä sitten voidaan esittää ja opettaa lapsille. No toisaalta kuitenkin meillä on paljon tällaisia hankkeita menossa, joilla koitetaan nostattaa taas klassisen musiikin asemaa, niin kuin muun muassa juhlavuoden kunniaksi tämä Taidetestajat-hanke, Kuopiossa on mahtava tämä Kulttuuri K9-kortti ja niin poispäin. Ne ovat hankkeita. Hankkeelle on rajallinen rahoitus ja se loppuu, mitä sitten? Koulumaailmassa musiikkia pystytään viemään pitkäjänteisesti läpi koko sen vaikean murrosiän ja lapsuuden siellä, mutta nyt kun sieltäkin leikataan näitä tunteja. Mites Maija tällä hetkellä on koulumaailmassa tuo tuntimäärä musiikissa? Tällä hetkellä on niin, että alakoulussa on vain yksi 45-minuuttinen viikossa. Ennen oli 2 tuntia, tuplatunti. Ja eikö ole näin, että tämän uuden opetussuunnitelman myötä myöskin, mikä nyt lähti 2016 voimaan, niin siellähän nimenomaan taito- ja taideaineet on niin kuin laitettu yhteen, josta sitten kunta päättää, mitä tarjotaan, mitä valitaan. Kyllä. Siellä voi olla jotain pieniä koulukohtaisia eroja. Meillä ei yläkoulussa hirveästi tapahtunut muutosta, koska meillä oli aikaisemmin yläkoulussa musiikkiin haluttu panostaa ja oli annettu pikkuinen 0,4 tuntia lisää. Eli meillä oli niin kuin tämmöinen musiikin arvostus yläkoulussa. 0,4 tuntia. Niin. Mahtavaa. Oli ennen tätä uutta opsia. Mutta se, mikä mua kovasti surettaa ja mistä mun oppilaatkin ovat, että taasko Maija sä sanot, niin on se, että
alakoulussa, niin kun on vain se yksi 45 minuuttia, niin siinä ehtii tekee vähemmän kuin puolet kuin mitä ennen oli, kun meillä oli puolitoista tuntia. Ennen me ehdittiin syvällisesti vaikka tanssin balettia, kun käytiin Tsaikovskia. Tai me ehdittiin käydä vierailulla Vanhankadulla, me ehdittiin kävellä sinne, pitää siellä laulukeikka puolen tunnin kävellä takaisin koululle. Nyt siinä yhdessä 45 minuutissa, niin ehditään katsoa, ketä on läsnä, vähän käydä jotain asiaa, ja sitten pitääkin sanoa heipat, että ne ehtii seuraavalle tunnille. Tämä ei ole mikään parannus. Aivan. Ja nyt kun ne taitoaineet on niputettu yhteen, niin siellähän on myös urheilu mukana. Miten Ilja, sä voisit sanoa, valottaa vähän niin kuin urheilun näkökulmaa, että nythän monta kertaa aina, vaikka puhutaan siis taito- ja taideaineista, siellä on siis liikunta ja musiikki koko ajan käsikädessä, mutta onko siinä jonkunnäköistä kuitenkin semmoista vähän kamppailua, kun tuntuu, että nytkin kun oppilaat laitetaan valitsemaan, valitsetko sä musiikin vai liikunnan, mitkä pitäisi olla tasaväkiset siellä, jotta ihminen kasvaa sopusohtuisesti. Miten liikunnan puolella, minkälaisia näkemyksiä herää sieltä? No tietysti liikunnan puolella ollaan huolissaan siitä lasten liikkumattomuudesta. Ihan tutkitustikin lapset liikkuu paljon vähemmän, mitä ne aikaisemmin on liikkuneet vapaa-ajalla muuta. Siihen on tullut toki sitten liikkuva koulu projektit esimerkiksi, jotka auttaa sitten asiaa jonkun verran. Liikuntaresurssi taitaa alakoulussa olla nyt 2 tuntia, eli 2 kertaa se 45 minuuttia, joka on ihan naurettavan vähän. Toki musiikin tilanne on sitten vielä puolet siitä huonompi, ettei se sekään ihan niin kuin hirveän hyvältä kuulosta. Ja mun mielestä tämmöinen niin kuin vastakkainasettelu ylipäätään musiikin, liikunnan, urheilun välillä niin on ihan turhaa. Että kyllä, niin kuin sanoit, niin molempia tarvitaan ja molemmissa on paljon samoja asioita. Voitaisiin ehkä hyödyntää yhteistyötä monella tavalla paremmin kuin mitä tähän mennessä ollaan tehty. Ja ehkä siinä on se tietyllä tavalla tämä valtion tai kuntien tai minkä tahojen vähän resurssi, mitä tarjotaan, ja sitten koetaan, että täytyy kilpailla samoista euroista tai markoista aikanaan. Tuossahan oli hyvä esimerkki, mitä Maija sanoi, että te olette silloin, kun teillä on ollut tuplatunti siellä, niin olette muun muassa Tsaikovskia käsitellessä tanssineet palettia. Hieno esimerkki siitä, miten voidaan integroida lapsia liikkumaan, että ne ei niin kuin erota myöskään lapset sitä niin silmälappulamaisesti, että nyt mä oon liikuntan tunnilla, nyt mä oon musiikin tunnilla, vaan että se olisi semmoinen kokonaisvaltainen elämys, mitä se parhaimmillaan on siellä. Atso, nyt minun täytyy sulta kysyä, kun näitä hankkeita on tuolla laitettu, että miten se, niin kun sä oot ollut tuolla päättäjätasolla myöskin ja monissa jutuissa mukana ja miten sinun silmissä näyttäytyy tämä, että nyt nämä mahtavat hienot järjestelmät, mitä meillä on rakennettu niin kuin 70-luvulta lähtien, musiikkiluokkatoiminnat, orkesteritoiminnat, nuoriso-orkesterit, kaikki tämmöiset, nyt sitä ollaan niin kuin romuttamassa. Silloin kun puhutaan sadoista tuhansista, niin kaikki kauhistelee suuria summia, mutta sitten kun mietitään esimerkiksi teollisuudessa 1 vai 2 miljardia, niin sehän ei tunnu paljon missään, että kumpi se on. Eli meidät saadaan aina näkemään nämä kauhean suurina satsauksina, jotka vie hirveästi joltakin muulta pois, ymmärtämättä esimerkiksi sen valtavan mielihyvän ja tämmöisen vireyden merkitystä, mikä ihmisen elämään tulee sekä juuri liikunnan että musiikin kautta. Mä oon ollut nyt itse mukana parissa taidetestaajat-projektissa sekä Joensuussa että Lahdessa, ja ne oli erinomaisen onnistuneita, hyvin suunniteltuja juttuja, ja niitä jatketaan. Suomen kulttuurirahasto oli tehnyt arvion tämänvuotisista, ja sitten osa näistä saa lisätukea, että sitä jatketaan eteenpäin ensi vuoden aikana. Ja tosiaan tässä Kuopiossa K9 on toiminut pitkän aikaa, ja sitten meillä on lisäksi ollut tämä, että melkein järjestään kaikki 7-luokkalaiset tulee tutustumaan tähän taloon. Keväällä tehdään vähän muulla tavalla kuin on remontti täällä, mutta että käyvät kuuntelemassa 1,5 tuntia kaupunginorkesteria, jossa mennään musiikkia Johannes Brahmsista Tähtien sotaan ja kerrotaan vähän, että millainen orkesteri on, ja sitten kerrotaan musiikkikasvatusmahdollisuuksista täällä. Mutta tämä yksi, kun säkin äsken sanoit, että keskusteltiin tuolla nurkan takana jo valmiiksi vähän, pakkohan meidän oli, kun ei olla ennen oikein tavattu, niin paitsi huono ollut mulla kuulemma musiikkileirillä tämä Maija nuorena soittamassa viulua, niin tämä, että
musiikkiluokkien, tämmöisten erikoisluokkien toimintaa pitäisi arvioida nyt sillä tavalla, että niistä saataisiin kaikki hyöty irti niitä parhaita varten, mutta ei kävisi niin, että se tavallinen lapsi, joka ei ole näillä luokilla, menettäisi yhtään mitään. Ja tässä mä esimerkiksi sen kuulen, minä sävellän jutun, nostan korkealle, koska siinä nimenomaan ei valita näiksi nuoriksi säveltäjiksi musiikkiluokkalaisia, vaan ihan niitä, jotka ei muuten ole missään tekemisissä musiikin kanssa. Ilja. Niin, tuossa tosiaan keskusteluyhteydessä ennen kuin tähän tultiin, niin, ja oikeastaan vähän jo aikaisemminkin, kun tätä itsekin pohjustin ja mietin tätä asiaa niin kuin nimenomaan musiikin ja urheiluliikunta välisenä asiana, niin se mikä on semmoinen selkeä ero näissä kahdessa toiminnassa on se, että urheiluliikuntaväki on pitkälti seuroissa toimivia ja siellä on paljon vapaaehtoisia valmentajia ja ryhmien vetäjiä ja se kynnys lähteä siihen toimintaan mukaan voi lapsilla olla tosi, tai yritetään tehdä mahdollisimman matalaksi ja se sitten tietysti mahdollistaa esimerkiksi itselle rakkaassa Kuopion palloseuran kupsitoiminnassa sen, että siellä on 100 isää tai äitiä vetämässä 1000 pikkupoikaa harrastuksen pariin, jolloin väkisinkin päästään siihen tilanteeseen, että sieltä tulee niitä urheilijoita ja sitten tulee niitä harrastajia ja sitten saattaa tulla yksittäisiä huippujakin siinä ja kaikilla on kuitenkin se tasainen mahdollisuus lähteä siihen toimintaan matkaan. Et musiikkipuolella ehkä omat lapset on tällä hetkellä sitä ikää, että kokeilevat kaikkea, mikä on mukavaa ja kyllä semmoisia matalan kynnyksen musiikkitoimintoja, niitä on yllättävän vähän, että lapset on ollut musiikkileikkikoulussa, muskarissa täällä ja nyt poika on kuorossa laulamassa ja toivottavasti ei peri yhtä hyvää lauluääntä kuin minulla on. Toivotaan, että vähän ainakin paremmin pystyy sitten vetämään, mutta se, että niitä tarvittaisiin enemmän, se on vaan niin kuin tämä ehkä minun näkemys. Onko siis näin, että kun ajatellaan, että Suomessa kun meillä on musiikkiluokkatoiminta vielä kouluissa, ainakin joissakin paikoissa, sitähän on Seinäjoella lakkautettu, Hämeenlinnassa lakkautettu, ollaan lakkautusuhan alla, vaikka kuinka monessa kaupungissa, sehän olisi just sitä matalan kynnyksen toimintaa. Ja jos musiikkiluokkatoiminta itse asiassa vielä vaikka laajennettaisiin tai sitten esimerkiksi musiikkitunteja lisättäisiin kouluissa, niin sehän antaisi mahdollisuuden siihen. Koska musiikki toimii kuitenkin ja musiikkikoulusysteemi toimii tosi pitkälle julkisilla varoilla ja näinhän ei urheilussa ole vai? No tietysti julkisia varoja urheiluunkin laitetaan ja liikuttamiseen kansanterveydellisestäkin syistä, jos on ihan järkevää, mutta kyllä seuratoiminta pitkälti, niin se on vanhempien rahapussilta menevää sitten loppujen lopuksi. Ja ehkä just niin kuin sanoin, että tavallaan se iso osa on siinä, että löytyy paljon aktiivisia vanhempia, jotka haluaa olla tukemassa sitä toimintaa sillä, että ne käyttää sen 2-10 tuntia viikossa siihen, että saa naapurinkin lapset juoksemaan pallon perässä. Et siinä mielessä ehkä semmoista musiikkitoiminnassa en ainakaan itse ole löytänyt vielä, että missä se olisi mahdollista. Ja näihin painotusopetusluokkiin niin tärkeitä kuin ne onkin, tavallaan ehkä siinä semmoinen ihan minimaalinen ongelma on, että ne on kuitenkin vain muutamassa koulussa, joka vaatii sit siitä omasta lähikoulusta pois lähtemisen, jotta saisi sitä matalan kynnyksen liikuntaa tai matalan kynnyksen musiikkitoimintaa, niin onko se sitten enää matalan kynnyksen toimintaa, jos pitää vaihtaa omasta kaveriporukasta johonkin toiseen luokkaan saadakseen sitä matalan kynnyksen toimintaa. Ymmärtääkseni urheiluseuroillahan on tällainen käytäntö, just tämä matalan kynnyksen toiminta, että sinun ei tarvitse tavallaan niin kuin joka viikko olla sääntillisesti siellä tunnilla, vaan esimerkiksi voit sunnuntaisin on tämmöinen vaikka Kalpan kiekkokoulu ja mennään sinne, kun huvittaa ja lapsi jaksaa ja maksetaan siitä se muutama euro, eli se ei tavallaan sido. Mutta toisaalta kun ajatellaan, että musiikkioppilaitossysteemissä on se, että pääsykokeen kautta valitaan, sitten kun sä meet sinne, niin heti tulee maksulappu 280 euroa. Käytpä tunnilla tai et, niin se on maksettava siellä. Eli siinä on ihan selkeä myöskin tämmöinen taloudellinen satsaus jo vanhemmilta. Ja voi olla, että vanhemmat hyvin helposti sanovat, että nyt sun on pakko mennä sinne tunnille, että mä oon maksanut tästä näin ja näin paljon. Niin siinä tulee vähän ristiriitainen tilanne kyllä, että jos se pystyisikö esimerkiksi musiikista tekemään samalla tavalla, että meillä olisi tarjolla tällaisia
tiettyjä kerhoja, musiikkikerhoja, joita ammattilaiset vetää, tai myöskin vapaaehtoiset. Sehän olisi ihan mahtavaa, että vanhemmat lähtisivät myöskin siihen toimintaan mukaan. Maija, sinulla on tähän kommentti. Joo, meillä siellä Juankoskella, niin siellä on kansallisopistossa, tai kansallisopiston järjestämä koulun, tämmöinen bändikerho alakoululla. Ja minun mielestä toimii hyvin, se on tämmöinen matalan kynnyksen, se ei maksa oppilaalle yhtään mitään, koska se on koulun kerho, mutta se opettaja saa siitä kansallisopiston palkan. Ja itse pidän teatterikerho samalla tavalla alakoulussa, ja ne on hyvin suosittuja kerhoja, koska ne ei maksa vanhemmille yhtään mitään. Sitten näistä niin kuin maksullisista, niin itse pidän sitä bändikarusellia, jota kutsun leikillisesti nappulabändiksi. Ja aloitin sen aikoinaan 2000 Juankoskella, ja huomaan, että sitä on myös täällä Kuopiossa, ilokseni. Niin on tullut tämmöinen muskarin ja sitten sen tavoitteellisen soittamisen väliin tämmöinen soitinkaruselli, joka myös Juankoskella on siis bändikaruselli. Eli lapset saapi, minun mielestä se on matalan kynnyksen juttu, että siinä saa kokeilla erilaisia soittimia, ja ainakin niissä, siinä minun kerrossani oppilat, nämä lapset pääsee esiintymään, ja ne kiertävät eri soittimia, ja sitten keväällä heillä on sitten, tai he voivat hakea sitten siihen rumpuun tai kitaran tai mihinkä ikinä haluavatkaan. Ja se on loistava systeemi. Eli ensin voi vähän testata, että mitä haluaa, ja kyllä, sitten valita se, kyllä, niin kuin varmaan urheilussa samalla tavalla siellä löytyy. Nyt jos ajatellaan tällaista matalan kynnyksen toimintaa, saisiko sieltä yhden dian kiitos taidekasvatuksen merkityksestä? Nimittäin viime aikoina on tehty todella paljon tutkimuksia siitä, kuinka merkittävä tämmöinen kokonaisvaltainen taidekasvatus on ihmiselle. Ja tuossa Karppisen tutkimuksessa muun muassa sanotaan näin, että taidekasvatus kehittää valtavan määrän taitoja. Ja juuri näitä taitojahan me tarvitaan tulevaisuuden yhteiskunnassa. Koko ajan, niin kuin jos ajatellaan, että talous laskee ja PISA-tutkimuksissa meidän menestys laskee ja kohta ei tule mitään uusia luovia innovatiivisia keksintöjäkään, kun ihmiset ajattelee vaan tavallaan vasemmalla aivopuoliskolla matemaattisesti. Me tarvittaisiin sitä kokonaisvaltaisuutta, ja on tutkittu myös näin, että erityisesti juuri musiikin harrastaminen antaa valmiuksia esimerkiksi tunteiden käsittelyyn. Jos ajatellaan vaikka murrosikäiset lapset siellä koulussakin, niin musiikin kautta voidaan niitä tunteita käsitellä ja ehkä sitä paha oloa, ettei aina tarvitsisi kenties mennä sinne pilleripurkille, mitä tänä päivänä valitettavan monet nuoret käydään psykiatrilla ja muualla. Voisiko musiikki esimerkiksi olla sellainen, mitä lähdetään tavallaan hakemaan? Myöskin musiikissa voidaan käsitellä erilaisuutta, suvaitsevaisuutta, mikä on tulevaisuuden yhteiskunnassa ja monikulttuurisuudessa aivan ehdoton asia. Lisäksi musiikin harrastaminen kehittää lukutaitoa, matemaattisia taitoja, päättelykykyä, loogisuutta, sosiaalista toimintaa. Niin miksi tätä ollaan supistamassa, karsimassa joka paikasta pois? Sen sijaan, että sitä voisi ajatella, että lisätään sitä, jotta ne myöskin ne luovat matemaattiset asiat toimisivat. Atsolla oli ensin ja sitten Maija, kiitos. Näitä kokemuksia, kun sä sanoit tuosta juuri murrosian tunne-elämästä, monet esiintyjät hän pitävät semmoista alkaen siitä 12 ikäisistä vaikeimpana mahdollisena yleisönä. Mutta sitten kun kerrotaan ja on hyvin etukäteen valmisteltu tunneilla, esimerkiksi Sibeliuksen Pelleas ja Melisanden tarina, sehän on kuin Romeo ja Julia. Ja ne kuuntelee ihan hiljaa, kun ne tietää, mistä on koko ajan kyse. Ja sieltä tulee joku sitten nuori poika sanoo jälkeenpäin, että tämä oli tosi hyvä. Ja siinä oli koko esiintyjäkaarti ensin ollut sitä mieltä, että ei tämmöistä voi nuorille soittaa, että nehän haukottelee koko ajan. Mutta kun siinä on se juoni, niin ne sen ymmärtää. Mä mietin tuossa sitä koulun osuutta vielä, että se kerhojuttuhan on yksi, joka ratkaisee sen, mikä nyt on ongelma, että nuori lapsi menee alakouluun, jossa on ihan sattuman varasta, että millainen tämä musiikin opetus on, koska se ei ole vielä ammattiin koulutetun musiikinopettajan opetusta. Se tulee vasta myöhemmässä vaiheessa. Ja sittenkin taitaa olla aika paljon kiinni siitä, että mitkä on opettajan omat mieltymykset, että mennäänkö tyysti rokin puolelle vai nähdäänkö ikinä klassisesta musiikista vilahdustakaan. Että tässä nämä meidän laitosten, orkesterin, teatterin, kaikkien taidelaitosten merkitys ja
tehtävä yhteiskunnassa on paljon suurempi kuin mitä me osataan arvatakaan. Että meidän täytyy kutsua koululaiset tänne ja meidän täytyy myöskin mennä kouluihin. Ja se ei saa kaatua bussimaksuihin niin kuin se usein kaatuu. Tähän ennen kuin Maijalle annan vuoroni niin kommentoin. Viimeisin tutkimus Yleisradiolla oli Sibelius Akatemian tutkimus, jossa oli tutkittu tätä pätevien opettajien määrää, niin se oli aika hälyttävä, että vain noin 1/3 yläkoulujen musiikin opettajista on päteviä. Meillä on valtavan hieno opettajankoulutuslaitos Suomessa ja siellä annetaan älyttömän hyvä laaja osaaminen, tietotaito musiikista. Niin kuinka ollakaan, miksi on vain 1/3 päteviä opettajia? No se johtuu siitä, että kun supistetaan tuntimääriä, ei löydy enää virkoja. Ihmiset ei lähde pienille paikkakunnille, kun ei saa kasaan sitä virkaa, eikä sitä taloudellista turvaa siellä. Eli sen takia justiinsa pitäisi enemmän avata sitä kenttää vielä. Maija, sulla oli kommentti. No niin, ensin tähän Atsolle. Olen aivan samaa mieltä, että bussikyyteihin ei saisi kaatua. Mekin Juankoskella meidän oppilaat ihan varmasti haluaisivat tulla tänne teatteriin ja orkesteriin ja vaikka minnekä kulttuurin pariin. Mutta kun se kaatuu siihen bussimatkaan, me teemme sitten itse niitä esityksiä. Mutta mekin haluaisimme tulla. Sitten siihen, että mikä on niin kuin musiikin merkitys ihmiselle. Sen lisäksi, että se vaikuttaa tunteisiin ja sen kautta voi käsitellä tunteita. Opettajana on muutaman kerran itse on liikuttunut kyyneliin tunnella, kun joku on laulanut jotakin. Ja se on aivan jotain käsittämätöntä. Mutta se tunteista. Mutta itse ajattelen näin, että kun jos oppilas oppii soittaa kitaraa tai pianoa tai muuta, niin sehän oppii soittaa molemmilla käsillä. Se oppii käyttää raajoja tai rumpuja. Siinä pitää käyttää jalkoja ja käsiä yhtä aikaa. Niin se, mikä lamppu lapselle syttyy, kun se oppii, että hei, mä osaan soittaa tuolla jalan bassorumpuun ja tämä käsi menee tuohon virveliin ja haitsuun ja minnekään. Tai että pystyy soittamaan vasemmalla kädellä bassokuvia, oikealla kädellä löytää soinnun ja säästää vaikka jonkun biisin. Niin se on ihan mieletöntä. Hän hallitsee oman kehonsa. Ja mä itse olen elävä esimerkki siitä. En tiedä, onko tämä oikein hetki kertoa. Ole hyvä, kerro vaan, me tullaan tähän kohta myöskin tähän terveydellisiin vaikutuksiin. Ole hyvä. Joo, että mulla itsellä oli 2002 aivoinfarkti. Tosi paha, ja ennusteet oli, että mä kuolen pois tai että jään täysin autettavaksi hoitokotiin. Toispuoli halvaantunut aivan yhtäkkiä rapsahti pikkuaivoissa. Ja kun sitten teholla huomattiin, että mä selviin hengissä, niin tuli kysyä multa, että Maija, mitä sä haluut? Mä sanoin, että mä haluan musiikkia. Mä tuon sulle radio. Joo, tuokaa. Mikä kanava? Ihan sama, mitä vaan. Ja mä sain kuulla sitä musiikkia ja sitten mut laitettiin sieltä, kun mä toivuin jonkun viikon verran, niin pyörätuolissa vietiin neuroniin. Ja siellä oli vahtimestari tuonut sinne huoneeseen mulle koskettimet. Vanhat pienet kiipparit, jossa oli pari oktaavia vaan. Ja mun vasen käsi ei toiminut ollenkaan, mutta oikealla mä sain sillä ottaa niitä sointuja. Ja mun oppilaita lukiolaisia tuli Juankoskelta katsoa opettajansa sinne neuroniin. Ja me yhdessä soitettiin, laulettiin juisee ja dingoja, jotain niitä, mitä oltiin heidän kanssa soitettu. Jotain heille semmoista tuttua biisiä. Ja se oli tosi voimaannuttavaa. Ja sitten vaikka mä olin niinku tosi semmoinen toispuoli vammainen ja niinku muistipätki ja päähän koski ja kävin näissä fysioterapioissa ja muita, että pääsin jaloilleni takaisin. Mä olin hirveä kaipu takaisin työelämään, kun olin pari vuotta sitten just valmistunut ja olin 30-vuotias kahden pienen tytön äiti, jotka on tuolla tommosia aikuisia nuoria neitiä nyt. Se, että mä pääsin takaisin siihen työyhteisöön, mä pääsin musisoimaan niiden oppilaiden kanssa, mut hyväksyttiin takaisin siihen, niin mä ajattelen näin, että se on yksi suurimpia semmoisia, jotka niinku toi mut takaisin elämään. Tuolla taustalla näette näitä erilaisia asioita, mitä musiikki saa aikaiseksi ihmisissä. Siellä on myös toinen dia sitten, niin voi laittaa vähän myöhemmin sen. Nämä ovat Tiedelehdestä, viimeisimmästä Tiedelehdestä poimittu, jossa oli varsin laaja artikkeli musiikin vaikutuksesta ihmisen aivotoimintaan. Ja se on kyllä niin huomattava, että tämä pitäisi kaikille päättäjille tämä viesti kyllä laittaa menemään. Mutta tuosta musiikin tämmöisestä
käsittämättömästä voimasta. Nyt ehkä voisin sanoa, että olkoon se sitten klassista musiikkia tai olkoon se nyt sitä Beatlesia tai Jukka Kuoppamäkeä, mitä vaan, mutta kun se tehdään yhdessä, niin sillähän on mielettömiä tunteita herättävä vaikutus. Ilja, varmaan urheilussa on ihan sama juttu. Mä voin kuvitella, että kun, varsinkin kun olen oman poikani katsonut pelaavan siellä jalkapalloa, ja sitten se hehkutus ja yhteisöllisyys ja mieletön onnistumisen tunne, kun se maali tulee. Eli sehän urheilussa on ihan sama homma, endorfiinit lähtee kehiin. Mutta eikö näin ole, että urheilijat myöskin käyttävät musiikkia apuvälineenä tavallaan saavuttaakseen niitä tuloksia? No, kyllä se, niin kuin sanotaan, mikä tahansa pukukoppijoukkojen lajeissa, mihin meet, niin siellä musiikki soi aina. Se on yksi yleisimpiä tämmöisiä tapoja valmistautua peliin, kuunnellaan. Toki se musiikki ei usein ole ihan tämmöistä perinteistä klassista musiikkia, että siellä usein mennään sitten vähän rämäkämpää. Valota nyt vähän, mä haluan tietää, mitä siellä kuunnellaan. No, sanotaan silleen, että yleensä on aina tämmöinen musiikki vastaava joka joukkuessa, ja se ei ole kovin kiitollinen paikka, kun yleensä kun on 20 ihmistä, niin kaikki ei ole samaa mieltä siitä musiikista, mutta nuoremmasta päästä monasti se joku on, joka sitten nakitetaan siihen hommaan laittamaan, mutta tuommoisia tsemppaavia kappaleita, ja tuosta ehkä itse voi nostaa semmoisen oman kohtaisen aika usein, sit, kun ei jaksanut kuunnella sitä, kun oli jo vanha, melkein eläköitynyt urheilija, eli kolmekymppinen, niin ei enää jaksanut kuunnella sitten sitä nuorisomusiikkia niin vahvasti, niin mä kuuntelin aina samoja biisejä käytännössä, aina kun valmistautu peliin, niin aina samat kappaleet, ja ne toi semmoisen tietynlaisen turvallisuuden, onko se sitten rutiini vai ei, ehkä siinä vähän semmoista taikauskoakin oli mukana, mutta tiettyjä kappaleita kuuntelin, ja ne oli taas oikeastaan aika rauhallisia sitten, yleensä mä niin itse en ollut tyyppinä semmoinen, että olisin tarvinnut semmoista sammusta niin kuin loputonta stressaavaa jumputusta siihen ennen peliä, että siinä on kuitenkin omat paineet ja muuta, mutta siinä on ihan samaa mieltä, että tuo varmaan semmoinen yhteisöllisyys löytyy musiikista ja urheilusta, ja mikä on kuitenkin sit se syy, minkä takia lapset tai nuoret siihen sitten rakastuu. Aivan. Onko Atsolla tähän kommenttia? Me puhutaan tässä paljon just näistä, niin kuin sun kohdalla varmasti, näistä joukkuelajeista ja orkesteri ja tämmöinen yhtyessoitto, kaikki on joukkuelajia, mutta että pitää myös muistaa, että semmoinen yhdessä tekeminen koskee niitäkin, jotka harrastaa soolo-instrumenttia tai sellaista urheilulajia, jossa tehdään yksin suoritus. Että siinä ihan yhtä tärkeä on ryhmän tuki ja semmoinen, että on paljon harrastuneisuutta ympärillä, ruohonjuuritaso, josta noustaan ja ollaan yhdessä. Esimerkiksi pianistit toivois kovasti aina, että ne pääsis kansanmusiikkileireille mukaan, missä on orkesterisoittimia ja saisi soittaa muidenkin kanssa, niin se on paljon hedelmällisempi pohja huippujenkin kasvamiselle kuin se, että pannaan niin kuin Jehudi Menuhin aikoinaan ihan yksinään koppiin, et lähde sieltä mihinkään, ei polkupyörää, ei mitään, eikä muiden lasten kanssa, vaan soitat sitä viulua. No, tuleehan se silläkin tavalla, mutta ei ole varmasti kovin onnellinen elämä. Ilja. Tähän voi kompata siinä mielessä tosi vahvasti, että nykyisessä työssä on tekemisissä paljon yksilöurheilijoiden kanssa, jotka tähtää joko Suomen huipulle tai kansainväliselle huipulle, nuoria 16 ja 23 väliin olevia tyyppejä. Ja kyllä nekin, niin kuin kaikki käytännössä sanoo, että olisi kiva, että siinä olisi joku toinenkin kaverina, kun reenataan. Että vaikka se on kuitenkin niin kuin omien rajojen tavoittelua ja sitä oman fysiikan kehittämistä ja parantamista, niin se ryhmässä tekeminen on siinä tosi tärkeää. Ja tuo nimeä en tuntenut, en ole niin valveutunut, tämä kaveri, joka veti sitä viulua. Tämä on semmoinen aika hyvä tutkimus tehty urheilussa tästä tavallaan monilajisuudesta, mikä vähän ehkä menee samaan kategoriaan, että tavallaan, että jos liian aikaisin aletaan tekemään pelkästään yhtä asiaa, niin totta kai sinusta voi tulla huippu, mutta todennäköisesti se ei ole yhtään sen todennäköisempää kuin sillä, että sitä on tehty laajemmalla pohjalla pitkään. Totta kai siellä pitää olla sitä viulusoittoa tai juoksuharjoittelua tai muuta taustalla, mutta että tavallaan se onnellisen, tai sanotaan se omistautuminen tai se omistajuus ehkä on se termi siihen musiikkiin tai urheiluun vahvempi silloin, kun sitä on saanut pitempään ehkä vähän miettiä, että mitä haluaa tehdä, kuin se, että laitetaan ihan 3-4-vuotiaasta asti tekemään pelkästään yhtä asiaa. Maijalla oli tähän. Ja se yksi asia, mikä on niin tärkeä sano viiniläinen filharmonikko-ystävä, että pitää olla
palo. Ja sitten ne muut siinä ympärillä ihailee sitä paloa ja tukee. Maija. Kyllä, kiitos. Joo, tämä voi pikkuisen mennä vähän ohi tästä, mutta itse ajattelen näin siellä koulussa, että mä haluaisin, että aina jokainen ryhmä pääsee esiintymään sen kurssin puitteissa, mikä ikinä onkaan. Ja onpa se esiintyminen, pieni välituntiesiintyminen tai joku isompi juhlassa esiintyminen tai vierailu vanhainkotiin tai kirjastoon lasten esiintyminen tai muuta. Ajattelen näin, että joka vuosi on aina erilaisia taitoja oppilailla. Sieltä nousee aina uusia. Milloin se on joku valtava hieno baletti, harrastus jollakin, tai sirkustaide, tai pianisti, tai saksofonisti, tai kitaristi, rumpali. Ja ne aina niin kuin kannattelee sitten niitä, jotka ei ehkä ole niin taitavia. Ja sen ympärille sitten tehdään aina se esitys. Ja itse ajattelen näin, että silloin kun oppilaat pääsee esiintymään, niin se esiintyminen, se on kaikkein paras oppimiskokemus niille oppilaille. Koska siinä yhdessä harjoitellaan, yhdessä jännitetään, yhdessä selvitään siitä esityksestä, jos sillä tulee joku pikkumoka, kukaan mitään ei huomaa, tai vaikka huomaisikin, ja yhdessä otetaan kiitokset vastaan. Semmoista oppimiskokemusta, minkä nämä oppilaat saa siitä esityksestä, onpa se iso tai pieni, semmoista ei saa siellä neljän seinän sisällä siellä luokassa. Ja eikö ole juuri näin, että ne oppimiskokemukset ja esiintymiskokemukset siellä, niin ne myöskin tasa-arvoistavat kaikki. Siellä ei ole huonoa ja hyvää, vaan kaikki yhdessä. Ne tulee se yhteisöllisyyden kokemus, että me tehtiin kyllä tämä yhdessä. Kyllä. Ja tähän sitten liittyy vielä sellainen, että kun mennään esiintymään, niin siinä on myös muutakin kuin pelkästään se musiikki. Että siellä on ehkä ne värivalot, taustakuvat, esiintymisasut. Ei sinne, jos on, vaikka ajatellaan nyt itsenäisyyspäivän juhlassa Finlandia kamariorkesteri, niin kuin meidän koulakin oli, meidän tavallisessa koulussa oli hieno kamariorkesteri, niin kaikki siellä oli pukeutuneet hienosti. Kukaan niistä esiintyjistä ei ollut jumppatrikoissa. Siinä on esiintymisetiketti, että kuinka mennään, kuinka kumarretaan, miten ollaan pukeuduttu, mitenkä soitetaan. Sen soiton jälkeen ei heti lähdetä rynnätä pois, vaan kumarretaan, otetaan kiitokset vastaan. Ja sillä käyttäytymisetiketillä, sillä kunnioitetaan sitä tilaisuutta ja sitä musiikkia. Ja tämänkin takia se esiintyminen, onpa se sitten Beatlesi tai Finlandia, niin ne kaikki on erittäin tärkeitä. Atso. Suomen kansallisooppera on tehnyt noin 10 vuoden ajan semmoista nuorille, nimenomaan tavallisille koululaisille suunnattua projektia, jossa kuka kulloinkin itsekin kerran sain yhden oopperan säveltää. Se omani kertoi Vincent van Hoghin elämästä, ja se ei ollut siis tehty lasten oopperaksi, vaan lasten osallistumisen mahdollistavaksi oopperaksi. Kansallisooppera pakkaa pakettiautoon 3-4 solistia ja pianistia, ja sitten ne ajaa paikkakunnalle, missä nämä koululaiset on valmistanut omaa osuuttaan jo 2-3 kuukautta, ja sitten koko tähän pakettiin liittyy valtava määrä oppimateriaalia, mitä käydään tunneilla läpi. Se maksaa jonkun 700 € koululle, mutta sitten kaikki pääsylipputulot menee koululle, eli ne saa ne rahat siinä esityksissä takaisin. Niitä esityksiä tulee semmoinen 2 tai 3 sinun koululle, omaisille ja sitten tämmöinen julkinen myyty esitys. Ja siinä just monissa kouluissa mä kävin sitä seuraamassa, niin nekin viimeiset harakrankat, jotka sanoivat, me mitä oopperaa ruvetaan laulamaan, niin ne oli sitten lopulta lavastemiehinä ja ne myi lippuja tuolla, että ne osallistui sitten kumminkin lopusta, kun ne näki, mikä hirmuinen into siinä jutussa oli. Ja sitten toisen esityksen tai kolmannen esityksen jälkeen kaikki itki, että nytkö tämä loppu. Mutta ne oli saanut ihan valtavan elämyksen ja se on nimenomaan tarkoitettu ihan kaikenlaisille koululaisille. Nythän oli juuri vastaavallinen produktio täällä Kuopiossa, jos yleisö sattui huomaamaan. Nimittäin kansallisooppera teki, hetkinen, nyt se oli Kalevalan koulun musiikkiluokkien kanssa Ihmepoika A-esitys, joka juuri nähtiin 2 viikkoa sitten Kuopiossa. Että tämmöinen oli todellakin juuri vastaava. Ja muistan itse tuon Auringonkukat, olin siinä mukana myöskin. Eli tällä tavalla mulle tuli tuosta mieleen, että kun me käytetään niin kun tämmöisiä klassisia termejä, kuten ooppera,
Moni ihminenhän ajattelee, että no opera voi vitsi, miten pitkäveteistä, monta tuntia ja pönötystä ja lauletaan kovaa ja korkealta ja kirutaan ja niin poispäin. No kuka sitä jaksaa? Ei kukaan. Mieluummin mä kuuntelen jotain Jukka Kuoppamäkiä, kun se on 3 minuuttia, ihmisen keskittymiskyky on noin 3 minuuttia, me jaksetaan se kuunnella, ei operaa jaksa kuunnella. Eli tässäkin on varmaan nyt semmoinen niin kuin asia tuli vaan mieleen, että nämä käsitteetkin, millä me puhutaan, että jos me vaan puhutaan, että no niin, lähdetäänkö oopperaan, mutta ei sen kummemmin avata niitä asioita, niin se voi myös niin kuin vähän viedä väärille urille, että miten me tavallaan myös aikuiset puhutaan lapsille ja nuorille asioita, miten me itse tuodaan ne omat mielipiteet esille, niin varmaan vaikuttaa todella paljon. Mun on pakko tähän kertoa oma kokemus urheilun puolelta. Pyysin saada päästä Kalpan peliin tässä 2 vuotta sitten, kun mä en ole koskaan elämässäni käynyt Kalpan pelissä. Ja lähdin sinne ja mulla ei ole mitään käsitystä, miten Kalpan pelissä käyttäydytään. Tämä on varmaan vastaava tilanne, kun lapset viedään oopperaan tai konserttiin. Mutta kukaan ei mulle selittänyt sitä. Ja jälkeenpäin kommentoitiin tällä tavalla, mä en enää ikinä vie sua Kalpan peliin, sä käyttäydyt ihan tyhmästi. Sä esitit ihan tyhmiä kysymyksiä, ei noin tehdä Kalpan pelissä. Mä sanoin, no mistä mä tiesin, miten siellä käyttäydytään, kun ei kukaan mulle kertonut. Minusta se oli äärimmäisen mielenkiintoinen Kalpan peli tämmöisenä sosiaalisena tapahtumana. Minä en kyllä katsonut yhtään, mitä tapahtui pelissä, mutta sen sijaan seurasi ihmisiä, miten ne käyttäytyivät. Se oli varsin mielenkiintoista. Ehkä tämä on hyvä esimerkki siitä, miten myös lapsille meidän tulisi niin kuin avata sitä ja viedä heidät itse sinne. Lähdetään heidän kanssa käsi kädessä konserttiin, vaikka emme itse olisi koskaan siellä menneet. Atso. Tuossa sekä siinä opera-esimerkissä, että sitten sekä Kuopion kaupunginorkesterin että Helsingin kaupunginorkesterin harrastamassa kummilapsitoiminnassa on ollut se sala-idea, että kun pienet lapset kutsutaan konserttiin, niin ne vanhemmatkin tulee. Ja eikö näin, Ilja, että urheilun puolella sulla on tästä vähän tutkimustietoa? No ei tästä ole varsinaisesti, no, mutta minä palaan tuohon tilanteeseen, koska olen itse siinä onnellisessa asemassa, että oma lapsi on kuulunut tähän kummikatraaseen tai kummilapsikatraaseen. Ja täytyy kyllä sanoa, että aika monta kertaa useammin itsekin tuli käytyä täällä kuuntelemassa näitä esityksiä. Et siinä mielessä se on ihan totta. Että en tiedä, olisinko kaikkia niitä käynyt kuuntelemassa näitä esityksiä ilman, että poika oli tässä mukana. Mutta tähän, nyt en ole varmaan, anteeksi, mistä tutkimuksia on niin monia. No, sä puhuit jossain vaiheessa siitä justiinsa, että kuinka on tutkittu sitä, että miten varsinkin urheilun puolella vanhempien vaikutus suoraan tavallaan johtaa siihen lasten osallisuuteen ja lasten asennoitumiseen esimerkiksi urheilua kohtaan. Eikö näin ollut? No ihan suoraa tutkimusta en nyt tähän pysty nimeämään, mutta kyllähän se niin kuin monasti, kun tuossa nyt juttelee vaikka näiden nuorten toivojen kanssa tai sitten miettii omia peliaikoja, tuttuja urheilijoita, joita siellä mukana, niin kyllähän vanhemmilla on valtava merkitys siinä ja sillä ympäristöllä, että minkälaisessa ympäristössä lapset kasvaa ja miten siihen musiikkiin tai urheiluun tai mihinkä tahansa suhtaudutaan. Että onhan se aivan niin kuin selvä asia, että jos vanhemmat on vahvasti liikunnallisia esimerkiksi ja liikkuvat paljon, niin tämä voi muuten olla se tutkimus, mistä ehkä oli kysymyskin. No, ihan vähän joo, itse jo kerkesin unohtaa, niin monta tutkimusta viime aikoina tullut käyttöä läpi erinäisissä keskusteluissa, mutta tässä oli tutkimus siitä, että vanhempien, itse asiassa niin kuin lasten liikunnallinen elämäntapa tai lapsien liikuntamisen niin varmin tapa siihen, että niistä tulee liikunnallisia, on se, että ne vanhemmat liikkuu. Et sillä se oli se suurin merkitys, että se vanhemmat osoittavat omalla esimerkillään, että se liikunta on läsnä siinä elämässä. Ja tässä musiikkipuolen asioissa niin varmaan hyvin samalla tavalla, että se ympäristö, minkälainen luodaan sinne kotiin ja onko se musiikki läsnä siellä, käydäänkö konserteissa, kuunnellaanko minkä tyylistä musiikkia, onko piano olohuoneessa, varmaan vaikuttaa siihen, että tuleeko lapsista musiikaalisia, jos vanhemmat ei välttämättä sitä ole. Esimerkiksi meillä on sellainen tilanne, että voi olla mahdollista, että lapsista tulee musiikaalisia kuin pianoa olohuoneessa. No sinä opit siinä samalla katoa koko on ajan. Olen yrittänyt pimputtaa ja kyllä se kauniilta omaan korvaan kuulostaa, että muut he en osaa sitten sanoa. Maija.
Joo, tuosta niin kuin musiikillisesta kasvatuksesta, kun on erilaisia genrejä. Yhden esimerkin kerron siitä, kuinka minä olen koulussa opettanut, että mitenkä käyttäydytään esimerkiksi sinfoniaorkesterin konsertissa ja jatsklubilla, koska olen opiskellut tässä talossa 90-luvun alussa ja olen käynyt jatsklubilla tuolla alhaalla ja sinfoniaorkesterin konserteissa. Ja sitten omasta elämästäni aina joskus esimerkkejä kerron oppilaille. Niin yksi hyvä esimerkki minusta on ollut muun muassa sellainen, että tuolla sinfoniaorkesterin konsertissa niin kesken sinfonian osien välissä ei saa taputtaa. Tai voi tulla, että vahtimestari voi tulla ja viedä pois sieltä, että mitäs häirikoit. Mutta sitten siellä jatsklubilla, jos siellä on hyvä soolo, niin pitää taputtaa sille fonistille sen soolon jälkeen, koska muuten se on merkki sille, että sä soitit surkeasti tai jotenkin epäonnistuit. Ja sitten ne oppilaat ihmettelevät, että no miten sitten tietää, että miten käyttäytyy missä, niin mä oon sitten sanonut, että kato ympärillä, miten muut käyttäytyy. Niin, se on varmasti viisas ohje, kyllä. Tästä on pakko sanoa, mä kans aina kerron oppilaille sitä, että muistakaa sitten, että te taputa välillä, ja muistakaa nimenomaan katsoa, että jos et itse tietä, katso ympärillesi. Tuolla lukiossa, kun me käytetään paljon noita taidelukiolaisia konsertissa ja me pyydetään heitä kirjoittamaan mielipiteitä sitten, että mitä se nyt oli siellä klassisen musiikin konsertissa ja miltä se kuulosti. Ja korostetaan sitä, että kirjoita rehellisesti, tämä ei vaikuta arviointiin. Niin kyllä siellä on monessa paperissa lukee, että olipa mielenkiintoinen kokemus, että en olisi mennyt, jos koulu ei olisi vienyt. Ja olipa tosi kiva kuunnella. Aika jännästi soitti se yksi sellisti siellä, kun se heiluu niin paljon. Tai patarumpali teki sitä ja tätä. Ne kiinnittää mielenkiintoisiin asioihin huomiota. Mutta kyllä siellä lukee sitäkin, että ihan tyhmä konsertti. En enää ikinä menisi, mutta kun oli pakko mennä. Mutta minusta se on hienoa, että me viedään sinne ja altistetaan. Ja se rehellinen kokemus siitä, että mitä siellä tapahtuu, niin se on se tärkeä juttu. Ja mä tiedän, Maija, että sä oot esimerkiksi tehnyt kaiken näköisiä poikkitaiteellisia ja kaiken näköisiä prokkiksia siellä Juankoskella, syy varmaan, miksi sinut on valittu juuri vuoden musiikin opettajaksi. Eli sinä olet ymmärtänyt sen idean, millä tavalla sä voit näitä eri genrejä, klassista musiikkia, tosin tanssia, draamaa tuoda sinne musiikkiin, että se ei ole vaan musiikkia laput silmillä, niin kuin ravihevosella. Niin, ehkä se on minun niin kuin osa minun persoonaa, että kun tykkään poikkitaiteellisista jutuista, niin sitten yksi sellainen pointti oli nimittäin, kun mä olin alakoulussa, olisin ollut 6. luokalla, ja sitten kun mun luokkakaveri sanoi, että Maija, susta tulee varmaan isona musaopettajana, mä ajattelin, että ei ikinä, ei varmasti tuota, niin, siis se on niin turhin aine kuin olla ja voivaa, kertoo siitä, minkälainen tunne itsellä oli silloin musasta, ja nyt mä olen siinä, niin kuin se on mun unelma-ammatti, olla koulun musaopettaja. Ja kun mä lähdin opiskelemaan sitä alaa, niin yksi semmoinen mun johtotähti oli, että mä haluan tehdä semmoisia tunteja, millä mä itse viihtyisin. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin siihen tehdään kaikille aisteille ja kokemuksellisesti. Ja sitähän siinä uudessa OPSissa nyt on. Sitähän siellä on, jos vaan tuntimäärät riittää toteuttamaan se kaikki, mitä siellä täytyy tehdä. Sari, saanko pyyntää sinne yhden dian vielä? Huomaan, että keskustelumme on rönsöilyt kalpasta ja kupsista joka paikkaan, mutta näinhän se pitää ollakin. Tuolla muutamia ajatuksia olen poiminut siihen, että miksi juuri nyt sitten pitäisi sitä klassista musiikkia viedä. Voitte jokainen sen sieltä lukea. Mutta nyt haluaisin tähän loppuun vielä ottaa esille säveltäjä Kalevi Ahon kannanoton, joka löytyy tuolta Suomen sinfoniaorkesterin sivuilta. Hän puhuu siellä muun muassa näin, että kun kunnallispoliitikot kautta maan ovat esittäneet kaikennäköisiä supistuksia ja lakkautuksia, niin hän tuo esille tällaisen asian, että eikö kunnallispolitiikan tehtävä ole luoda viihtyisä ja henkisesti rikas asuinympäristö kuntalaisille, kun mieli on virkeä, työssäkin jaksaa. Ja hän kirjoittaa näin vielä, kaupungista, josta kulttuuri eliminoidaan, tulee ennen pitkää henkisesti kuollut ja näivettyvä. Silloin, kun kunnallista musiikkiluokkatoimintaa Suomessakin järjestettiin, niin Suomessahan oli taloudellisesti muun muassa huomattavasti paljon huonompi tilanne kuin nyt. Ja kuitenkin ne rakennettiin kaikki nämä instituutiot ja musiikkiluokkatoiminnat ja kouluihin 70-luvulla tuotiin lisää taide- ja taito-opetusta, koska silloin ymmärrettiin, että kun oli taloudellisesti huono tilanne, niin henkisesti ihmisen täytyy voida hyvin, jotta hän jaksaa. Ja tänä päivänä ollaan vähän samassa tilanteessa, taloudellisesti menee vähän huonommin, mutta miksi sitten taidoja taiteaineista koko ajan supistetaan? Et
Onko nyt sitten niin, että meidän päättäjät ei esimerkiksi ymmärrä tämän taidekasvatuksen ja musiikki- ja kulttuurikasvatuksen merkitystä ihmisen kehitykselle, että vaan tungetaan niitä kovia aineita, kovia arvoja sinne maailmaan? Rahahan on, missä se on, mihin se sijoitetaan, se on se toinen asia. Ja nyt en malta olla sanomatta, ennen kuin annan teille viimeisiä kommentteja, puheenvuoroja, jos haluatte vielä sanoa. Ja ennen kuin kuuntelemme sitten tähän keskustelun päätteeksi Julian Gröndahlin esittämän pianokappaleen, jotta saamme nauttia klassisesta musiikista. Mutta nyt on pakko mainita vielä asia, jonka Kalevi Aho otti kolumnissaan esille. Kaupunginjohtajan tehtävän kuvassa tulisikin korostaa sen takia yleissivistystä ja kulttuurin tuntemusta, eikä vain taloudellista osaamista. Ja nythän me tiedämme, että tässä kaupungissa on menossa kaupunginjohtajan valinta, niin toivoisinpa, että nämä asiat otetaan esille, jotta me kaikki kaupunkilaiset ja myös meidän lapset ja tulevat sukupolvet saavat nauttia siitä taiteesta ja kulttuurista, mikä tällä hetkellä on kaupungissa tarjolla. Toivottavasti enää yhtään senttiä ei oteta taiteelta eikä kulttuurilta pois. Ja tiedän, että Ilja pitää siitä huolen, vaikka oletkin urheilun edustaja enemmän, mutta minä tiedän, että sinä arvostat kulttuuria. Maija pitää siitä huolen siellä koulumaailmassa ja toivottavasti tuot niitä esimerkkejä myöskin muille opettajille tiedoksi, jotta he saavat niitä sinun hienoja kokemuksia ja näkemyksiä sieltä käyttöönsä. Ja kyllä ne pussirahat jostain löytyy, niin pääsette oppilaiden kanssa sitten tulemaan konserttiin. Kiitos, tuo muistetaan. Kyllä. Ja Atso sitten, kun sinä siellä päättäjien kanssa keskustelet, niin minä toivon kanssa, että sinä viet sitä viestiä. Ja niin kuin vietkin ja hienosti kirjoittelet kaikissa kolumneissasi asioista. Atso, kerropa joku asia, minkä sinä haluaisit sanoa kuopiolaisille päättäjille kulttuurista ja musiikista. Nythän tässä on suuri tämmöinen kierto menossa, että meillä vaihtuu ylikapellimestari ja tiedänpä, että salissa istuu uusi musiikkikeskuksen johtajakin täällä kuuntelemassa meitä tänään ja kaupungin johto vaihtuu, vielä tulee aika pian myöskin Tanssi ja Soi -viikolle uusi suunnittelija, että tämmöisissä näkee niin kuin mahdollisuudet ja riskit yhtä aikaa ja pitää katsoa ja punnita, että mikä siitä vanhasta on tämmöistä arvokasta, joka viedään eteenpäin ja mikä on sellaista, joka kaipaa remontointia. Esimerkiksi sanoo vaikka päättäjille, että Sampo Terholle itselle, joka on kulttuuriministerinä tällä hetkellä, että hei siihen sun kappaleeseen, mikä täällä soitettiin ja sä itkit televisiossa nähtiin, niin siihen tarvittiin muutama avustava soittaja. Kuopion kaupungin orkesteri on kuin jousen kielet, jousisoittimen kielet, ja tuossa on Stradivarius, toi sali, joka pian remontoidaan taas nämä putkistot ja muut hyvään kuntoon, niin se tarvitsee riittävän tukevat kielet, eli täällä pitäisi olla pikkusen isompi orkesteri, pyydetään nyt sitä Terholta, että olisi sen kokoinen, mikä hänen kappaleeseensa vaaditaan. Kyllä. Kiitoksia keskustelijoille ja kiitoksia teille yleisö. Minä uskon, että tämä keskustelu tulee jatkumaan toivottavasti somessa, toivottavasti tuolla Kuopion torilla, joka paikassa, koska me olemme todella suuren ja ison asian äärellä. Ja niin kuin Atso sanoit, niin meillä on suuria muutoksia tässä kaupungissa tapahtumassa. Sari, jos vaihdat sen viimeisen dian siellä, näitä Pablo Casalsin sanoja voitte samalla mielessänne puntaroilla. Kiitoksia teille kaikille ja oikein ihanaa itsenäisyyden jatkoa ja ihanaa konserttia teille kaikille. Nähdään taas.